Ryhmä ajo lämminverisille 1620 metriä 8 isokenkäistä auton takana. Lähtö on käsiohjelman mukainen. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään sisältä. Helposti pitää johtopaikan yksi Legro Spill. Sen taakse piiloutuu kaksi Dream Girl. Kolmantena kohti kaaretta 3 Cameron Evo. Menee kolmanneksi sisälle. Sitten sisällä 5 Newport Prodde, 6 Hotshot Luka. Toista rataa jää vetämään ensimmäiseksi 4 Target Kronos. Toisen ulos 7 Star Miami ja porukan päättää 8 Effronte Photo. Etu isokengässä etusuora aukeaa ja 1 Legro Spille. Suursuosikki Antti Teivaisen ohjastamana johtopaikalla. Avauspuolikas tulee samalla täyteen. Mennään aikaan 11,6. 2 Dream Girl seuraa. Toista rata ensimmäisenä 4 Target Kronos. Perässään 7 Star Miami ja 8 Effronte Photo. Kolmas sisällä 3 Cameron Evo. Neljäs sisällä 5 Newport Prodde. Viimeisessä sisällä 6 Hotshot Luka. Hieman tunnelmissa mennään tallikaaretta. 800 metriä matkaa maaliin ja 1 Legro Spille jatkaa kärjessä. 2 Dream Girl seuraa. 4 Target Kronos. Toista rataa. Toisessa ulkona 7 Star Miami. Kolmas sisällä 3 Cameron Evo. Takasuoralla tonni tulee täyteen. Mennään aikaan 12.4. Nyt iskee 7 Star Miami toisesta ulkoa. Kolmannelle. Sitten siellä yrittää kolmatta myös 8 Effronte Photo, mutta 1 Legro Spille lisää kaasua. 2 Dream Girl on toisena sisällä. Sitten se rinnalla 7 Star Miami. Neljäntenä 3 Cameron Evo sisaradassa Nimua. Seuraavina etenevät sisärataa 5 Newport Prodde 6 Hotshot Lukaa. Loppukurvista ollaan kartumassa kuitenkin jo loppusuoralle ja 1 Legro Spille johtaa puolimittaan numero 2 Dream Girl. Sitten 7 Star Miami ulos kiriin 3 Cameron Evo, mutta 1 Legro Spille on keulasta murskaava. 2 Dream Girl on kakkosena, 7 Star Miami kolmanneksi. 1 Legro Spille. Päätöspuolikas 0.84. 10 minuuttia aikaa lähden. Korjataan 7 minuuttia aikaa lähden 9. 10 minuuttia aikaa lähden 9 esittely. Voittajaksi vahvistetaan 1 Legro Spille Antti Teivainen 10,7. Antti Teivainen, oliko tänään tuossa lähtötohinoissa mitään epävarmuutta? No ei ollut, että hevon oli ainoa vaan, että vähän ylipaineissaan siinä siivekkeessä, että se vähän puski menemään, mutta se otettiin lähtö varman päälle ja kyllä kaikki oli sitten tosi helppoa. Niinkäs, ja hevonen meni kuitenkin 10,8 läpi, mutta jäikö sinne jopa varoja? No oli tää kyllä tosi hyvä, että ei tarvinnut korvia vedellä auki eikä vedellä vetolappuja, että kyllä hevonen vaan ihan teki semmoisen oman juoksunsa tuossa ja oli kyllä jonkun verran tuntui, että jäi voimia varastoon. Kehtaako nyt lähteä jopa kymikepeä? No totta kai, jos kutsu tulee, niin kyllä hevonen taas tuntuu, että on nyt löytänyt itsensä. Onnea voitosta. Kiitos. Esittäytymässä on isokengän
voittanut koko matkan johdon jälkeen yksi Legros Pille. Team Luck Up Eatistä on kasvattaja ja omistaja. Ari Viander valmentaa, Antti Teivainen ohjasti voiton. 10,7 voittotulos tänään. Lämpimät onnittelut. Se oli Legros Pillin kauden kolmas täysosuma. Tuloeristys lähdössä 8, 1 Legros Bille, 2 Dream Girl, 7 Star Miami, 1, 2, 7. Voittajan kerroin 1.34, sija kertoimet 1.13, 2.13 ja 1.53, kaksari 5.44. Kuusivitosissa Legros Bille, suursuosikki 78.4 oli peli.